Täydellistä valtiota lukiessa tuli elävästi mieleen tämä mun elämäni vaihe, kun vuonna 1978 muutin vapaakaupungin Kristianiaan ja muutin siellä semmoiseen maaseutukämppään, missä minun naapurini oli Himalajan harmaan karhu. Ja tällä Kristianian syntyhän on sellainen, että se hipit valtasivat armeijan alueen ja hakivat sitten vuokrat tähän asumiseen sosiaalitoimistosta. Ja tätä kutsuttiin vapaakaupungiksi. Ja siellä oli hyvin suuri joukko erilaisia käsityöläisiä, päihteiden käyttäjiä, taiteilijoita ja sosialistisia aktivisteja. Varsinkin siihen aikaan, kun se oli hyvin eläväinen paikka silloin. Siellä asui 1000 ihmistä ja 500 koiraa sekä tämä minun naapurikarhu. Ja sitten kun asuin siellä tietyn aikani, niin opin vähän siitä sosiaalisesta kuviosta, mikä siellä oli. Että ajatellaan, että ollaan kumminkin vapaakaupungissa, niin siellähän valitsee tämmöinen sydämellinen anarkia ja kaikki rakastaa toisiaan. Niin tämä todellisuus siinä pikkuhiljaa aukeni meikäläisellä, että mitä siellä niin kuin on, niin on tietyt sosiaaliluokat oli aivan samanlaisia kuin Kööpenhaminan kaupungissa tai siis Tanskassa yleensäkin, että oli kauppiaat, oli semmoiset vallanpitäjät, jotka pitää valtaa sillai talouden kautta ja rikollisuuden kautta, ja sitten oli tuota köyhälistö, joka tuota keskittyi viihdyttämiseen. Ja käytännössä sehän tarkoitti sitä, että eräs valtayksikkö oli niin kuin huumekauppa, tietenkin. Mutta nämä suurin osa niin kuin huumekaupan rahoittajista asu ulkopuolella Kristianiaa. Eli se ei tavallaan ollut niin, niin kauhean kristianialainen ongelma. Mutta sitten oli huumekauppiaita vastaan, oli aktivistit, jotka halusivat niin kaikki huumeet ulos Kristianiasta. Ja aktivistit muodosti semmoisen niin jatkuvasti motkottavan yhteisen, joka puuttui kaikkiin niin kuin tekemisiin, jopa taiteilijoiden tuotoksiin, että törmättiin siellä yhteen niin kuin aktivistienkin kanssa. Ja sitten oli eräs ryhmä, oli Helvetin enkelit ja tämmöinen moottoripyöräjengi, joka hallitsi niin kuin osaa Kristianiaa. Ja sitten taas eräs luokka oli tämmöinen niin kuin keskiluokka, joka kävi niin kuin töissä ulkopuolella Kristianian vapaakaupungin ja sitten asui siellä, koska se oli suunnattoman hieno paikka asua. Ja sitten siellä oli lapsilla oli oma maailmansa, omat koulunsa, ihmisillä oli omat kauppansa ja terveydenhoitojärjestelmänsä. Tämä oli semmoinen niin kuin nuorena ihmisenä kohtasin tämmöisen utooppisen vapaakaupungin, jossa siihen aikaan vielä saattoi
rakentaa jopa oman talon. Mäkin asuin välillä puussa jopa, siis semmoisessa talossa puussa. Sieltä oli ihana herätä aamulla, kun vähän tuuli, niin puu heiluu. Et siinä oli paljon semmoista oppimista, mikä oli palautus sille, että tavallaan lapsuus oli jäänyt kesken, kun koulu oli alkanut ja koulussa leikit oli aika lyhyet. Niin Kristianiassa palasi tähän oman lapsuutensa ja rupesi toteuttaa omaa utopiaansa. Kuka milläkin tavalla tietenkin. Mutta se lopputulos oli se, että mä ymmärsin, että vaikka oli kysymyksessä vapaa kaupunki, niin se oli niin kuin lähes identtinen kuva ulkopuolisesta maailmasta, missä valitsee niin kuin gründerien ja poliitikkojen ja pääoman ja sitten väliinputoajien tämmöinen maailma, mikä on tavallaan hyvin muuttumaton todellisuus, koska se on hyvin vanha. Se on ehkä 5000 vuotta. Se on ehkä valinnut niin kauan, kun on ollut kaupunkikulttuuria. Että se on jotenkin luonnon mukaista ihmiselle järjestäytyä tämmöisiksi kuppikunniksi ja ruveta toimittamaan niin kuin omia yhteiskunnallisia lakejaan, ihan vaikka olisi pieni yhteisö. Kristianiassakin oli siis vain 1000 ihmistä ja 500 koiraa, ettei se niin kuin, sehän olisi niin kuin utoppinen yhteisö loppujen lopuksi. Mutta just se periaatteessa varmaan just se lähtökohta, että se oli niin lähellä, niin sisällä suurkaupunkia, että se suurkaupunki niin kuin ujutti sinne sen suuren taloutensa ja kaikki suuremmoiset houkutukset. Se oli kyllä mielenkiintoinen kokemus ja se on lähellä sitä niin kuin utooppista ajattelua, mitä mä oon kokenut, ja tällä hetkellä Kristianiahan ei sinänsä ole samanlainen paikka, että sehän on normalisoitu, se on hotkastu siihen tanskalaiseen keskiluokkaiseen tai oikeistolaiseen elämäntapaan, koska se on hippien hallitsema alue. Kööpenhaminan kaupungin keskustassa tonttien hinnat nousee, ei sitä anneta enää anarkialle. Se on aivan luonnollista. Mutta se oli hieno kokeilu. Se oli varmaan 30 vuotta, kun Kristiania oli tämmöinen utooppinen kokeilu Euroopassa. Yksi suurimpia tämmöisiä kokeiluja. Onhan näitä pienempiä on varsin mielenkiintoisin tuloksia ja onnistuneempia paikkoja on olemassa tänäkin päivänä.